Tältä bensiltä tuossa reunassa. Obrigado. Tää on vähän kuin jossain Hangossa. Nämä hedelmät pitäisi syödä, niissä on paljon alkoholia. Mä en nyt saa itseä päähän minkälaista pahaa. Niin. Moi! Mä oon Outi. Mulla on tapana polttaa röökit näin päin. No niin, eikö se riitä? Yritetään miettiä Star Warsia. Onko se ihmishahmo? Onko se alun perin ollut ihmishahmo? Kysy tarjontava kysymys. Kenen vuoro on? Kysy, onko se ihmishahmonen tyyppi? Vittu, meillä on varaa tarkentavia ihan vittu. Asuuko se irlantilaisessa liitossa? Irlantilaiset liitot. Ei asu. Kysy kukaan kysy, onko se ihmishahmonen. Vittu loppuu noin viitsit nyt saatana. Ei täällä ole vittu huumoria. Onko se... Monta meillä on vielä kysymyksiä? Miksi just, että mä kysyisin, että onko se ihmishahmonen tyyppi vai ei? Ihminen vai robotti? Ihminen vai... Mä ei just kysy, että onko se ihmishahmonen tyyppi. Miksi vittu että voit kysyä? Niin, ei kysy, onko se ihmishahmonen. Ei oo. No niin. Se oli vitun hyvä tarkentava kysymys. Okay. I could take 2 Guinness Bowl. Yes. Hei, green teaspoon! Green tea. Green teaspoon. I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. It's coming on. It's coming on. It's coming on. Finally, someone let me out of my cage. Now, time for me is nothing cause I'm counting no A's. Nah, I couldn't be there. Nah, you shouldn't be scared. I'm good at repairs and I'm under each snare. Intangible. Bet you didn't think, so I command you to. Panoramic view. Look, I'll make it all manageable. Pick and choose, sit and lose. All you different crews, chicks and dudes who you think is really kicking tunes. Picture you getting down in a picture tune. Like you lit the fuse. You think it's fictional, mystical, maybe spiritual hero who appears in you to clear your view when you're too crazy. Lifeless to know the definition for what life is. Priceless to you because I put you on the hype shit. You like it? Gun smoke, you're righteous with one toe. You're psychic among no possess you with one though. I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, not for long. The future is coming on. I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, not for long. The future is coming on. It's coming on. Cheeseburger, man. Se kamera vittuu. Cheeseburger. Mistä Tommi on? Tommi pitää cheeseburger, man. Ootko tässä elänyt cheeseburger? Man. En mä halua cheeseburgeria. Tässä on nyt man. Et sä nyt vittu voi sitä hampurilaisen tilaamista ottaa videota. Toisin cheeseburger, mitä se on? Pizza. Ei kun cheeseburger, man. Ota kiivi. Se on semmonen hedelmä. Kiivi. Tiedätkö semmonen? Joo, mä otan sen mehu. Ei nää joku yrittää nyt varastaa mun kaveria. Katolapsi, katolapsi. Cheeseburger, man. Mitä sä otat? Cheeseburger. What is a cheeseburger?